Ramona. Silleen niinkö semi-kiire tulee. 6 minuuttia aikaa olla ovesta ulkona. Nythän voi melkein sanoa, että on halavaa dieseliä. 1,969. En muista kyllä hetkeä, että olisi ollut alle 2 euroa litra diisseli. Nyt on. Täytyy sanoa, että semmonen niinkö onnistumisen tunne näin niin äitinä tuli heti tätä niin lauantai-aamuna. Onnistuin viemään Nellan ajoissa jalkkispeliin ja, tai lämmittelyihin. Ja nyt sitten tankille, ettei lopu matka kesken. Sitten käydään viemään Alma mun tädille päivähoitoon. Alma viety ja nyt sitten viemään Rasse. Viety hoitoon ja nyt sitten hallille kattoo jalkkispeliä ja tsemppaamaan tyttöjä. Ihan mahtavaa, että on tämmösiä tukijoukkoja ympärillä, että on niinku mahdollista ylipäätänsä esimerkiksi tämä, että pääsee ihan rauhassa katsoon yhden lapsen peliä. Vaikka olisi ihan varmasti Rasmuksenkin kanssa pärjännyt, mutta on se eri asia, kun pystyy keskittyä sitten ihan täysillä vaan siihen pelin katsomiseen. Mut joo, nyt pitää mennä. Kuka on ajanut monta kilsaa lompakkokatolla? Minä. Onks nainoa äsken, joka ajoi mun perässä, niin pysähti tähän ja sanoi, että hei, sulla on lompakko tällä katolla. Sitten kotona lounastauko. Eilistä kanakeittoa. Nyt on pelit pelattu. Nellalla on ollut kova aamu, kun 2 peliä. Tultiin hakemaan lauantai-karkki ja kanessi. Nella valitsi kanessi ja TV-mix-uutuus. Ja mä otin kahvipöytään suklaakiksi ja kauramaitoa ja mietin, että mitähän sitä vielä ottaisi. Onpas ollut kyllä menevä aamu, mutta oikein mukava. Ollut kiva päästä seuraamaan noita. Nyt päiväkahvit tulemaan. Rasselle tulee kaveri kylään. Pääsee vähän leikkimään ja sitten kohta puoliin Petrikin jo kotiutuu yön yli reissultansa. Tehtiin tuossa tortillat ja sitten Petri tuli kotia ja mä lähdin nyt Nellankaa paikallisotteluun sählypeliin. Sitten ollaan jo maanantaissa. Sunnuntai jäi kuvaamatta ihan kokonaan, mutta meni aika lailla samoissa merkeissä missä lauantai. Sillä erotuksella, että Petri oli kotona. Aamu alkoi jalkapallolla ja sitten... Häh? No eihän Nella nyt ole kotona, kun Nella on koulussa. Aamu alkoi siis jalkapallolla eilen ja päättyi sählyyn. Mä tiedän, pitäisi sanoa salibändy, mutta siis... Tää on vähän sama homma kuin tuo päiväkotitarhahomma, niin mä vaan jotenkin niinkö päiväkotia kutsun tarhaksi ja salibändyä sählyksi. Antakaa anteeksi. Nellasta puheen ollen, niin Nellalla oli tosi kova viikonloppu pelien merkeissä. Ja siis pelit meni niin hienosti. Ja tiettäkö, välillä kun sä heräät uuteen päivään, niin sulla on vaan joku olo, että vitsi, nyt tekee mieli muuten tehdä tätä. Ja... voitte ehkä arvata, kun seison Nellan huoneessa, että mitä aion tänään tehdä.
reke. Huone on valmis ja tästä tuli mun mielestä tosi kiva, jotenkin semmonen kodikas nyt. Toivottavasti Nella tykkää tästä. Kato, mä laitan ne valot tonne. Mä en halua laittaa. Onko hyvä? On. Jes, Nella tykkäs. No niin, yllätys onnistui. Nella tykkäs todella paljon huoneesta. Huh, onneksi. Olisi ollut kauhea homma vaihtaa takaisin nyt tämä vanha. Se tykkää aina sen jäljestäkin, kun se hei, onko laittanut tuo ikkuna? No, mä senkin korjasin. Äiti korjaa kaiken. Tuolla oli semmonen ikkunasta semmonen tiiviste repsotti, niin mä laitoin sen. Hei, mikä meni kurkku. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin. Nähdään taas. Moikka! Heippa!